Saat maistaa kuule laaseria. Boom. Nyt taas peli on paljon parempi. With Pony Lasers. Matapakas. Tiketti. Mä sain tiketin. Mihin noita tikettejä käytetään? En ole mitään mahkuja enää mua vastaan, kun mä teen näin. Spinnaa vähän ja kaikki kuolee. Ja maali. Ha. Continue. Ai lisää. Nyt tällä sataakin on. Älä yritä mitään, mulla on laaseri. Ei mua voi voittaa. Mulla on koodia ampuva laaseri. Juu! Cheater! Juu, cheater! What? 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 I made it in! Meidän mahdollisuus tehdä mitään. Häksätä se! Poista nyt tiedostoi! Ui jeena, toi on se koree. Okei, siinä on joku defense, mikä meidän pitää purkaa. Delete korefile. Tää hiiri lagaa, jos yrittää viedä ton. Mitä mä nyt teen? What the fuck? I said logic booting, but... Mikä tämä on? Greetings! Portal. Moro. Aha, ei toi on se vartija. Joo. En uskonut, että se pääsis vähän tolleen poistamaan. Ehai. Mä pitää purkaa nää lukot kuitenkin. Okei. Okay. Ärsyttää, kun tää on vinos. Tai siis aina paiskaa tonne tilalle jotain, kun mä... Näin. Se ottaa aina sen, mitä mä otan pois. Hyvä. Tähän menee täydellisesti. Kato, kato! Se hoiti itse se homma. You'll not break another. No se nähdään kuule nyy. Kyl mä kuule rikon tää. Voi hitsi, eli mun pitää hit... Se pistää jonnekin randomin paikkaan tuota seuraavaa. Okei. Okay. Mä pistänkin se... Pistänkin sen tän. Mä siirrän... Kato hito! Se muuten rikko hito! Mä huijan se tosi rikko! Se avasi itse, no niin haha! You'll have Jack on your side. Ei kuule! Sä oot vaan tyhmä. I am the creator mind. Et oo. Mä kuule. Okei, näistä tulee aika pahoin. Tätä ei ainakaan tarvita mihinkään. Mä pistän sen tonne. Ei kun se on itse asiassa, ei. Heitä sä niit vaan sinne, niin mä aina... No se voi olla siellä. No sehän on pois. No sekin voi mennä pois. No se on ihan hyvä toho. Se on hyvä toho. Se on totta syvä toho. No se ei mene sinne. Eikä se mene sinne, se menee tähän näin. Eikä sekään, se menee tänne. Ja sit mä otan tämän vika ja pistän sen tonne. What are you doing? No mä poistan sut. I will not file my master. Kuule. Sä feilaat. Just nyt. Viimeinen lukko, Hermanni. Mitä noi tarkoittaa? Mitä nää tekee? Onko te sellaisia, että ne on niinku permanent, että kun sen pistää jonkun jutun, niin se pysyy siinä? No mä pistän tän ekan... Ei. Juu, ne on sellaisia, että ne pysyy ikuisesti. Se
menet, se on tuossa kuule. Ja se on tossa. Ja se on tuossa. Ja tää sä oot perses. Ja se on tossa. Ei, vaan tuolla. No se voi olla tossa. Ja se tossa. No se tossa. No se tossa. Ei tää on mitenkään vaikea, tää on ihan tyhmä. Boom! Fool! Kuule, sä meet roskikseen. Koree filee missing. Mä poistin sen. Satan tekää! Jep! Eiku yks kolmesta. Korefile missing. Proceed. Hopeless soul quest. Mennään. Kenel mä kirjaudun? Mä kirjaudun tälle. Password. Okei. Okay. Mun tarvitsi tässä salasana, niin mä pääsin ton ihme pahiksen käyttäjälle. Corrupted. Sinne ei voi mennä. Hopeless soul. Sekin tarvii passwordin. Se on varmaan se toinen file sit. Mä oon sit quest. Mitä password checki? Questi ei tarvinnut passwordia, selvä. Ja sillä on meikä kaikki walkthrough text. For a bitten boots up again. Click proceed. 26. Okei, okay, messenger. Please respond when you find this message. Howdy, howdy, how. It's good to see you, vaikka sä et näe mua. What? Yes? I am still here. You did well with that first core file, Pupur. Vielä on kaksi jäljellä, joo. Security will be increased. It won't be as easy for me to open another portal. Log into my user profile. 27342734. 27342734. Mennään log out hopeless soul. 27342734. Ja niin, you made it over. Welcome to my home. Anyways, my plan search prox tool. Ok. Jaha. Yes, that's the one. Way to find program. Mitä porsit porsit security? Selvä. Search prox. Leastu granateesta. Security. Bonus that exe 1%. If you want to be free of this, you must. No, mun pitää mennä taas Pony Islandiin. Pepperele pepperele pepperele. Piu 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 piu. Nyt on paras peli ikinä. Paras peli ikinä pelissä. Where is Pony Island? The corrupted profile next to my IP port investigating. Selvä. Miten mä pääsisin? What's the password? I doubt any password work. Try entering text and see what happens, I suppose. Selvä. Corrupter. Bob. Aha! Nyt on niin hieno kyllä. Password backup. No ne hopeless soul, cognitive corrupted. I am error. Ponies! Ton salasana on ponies! Ponies! Ohoho! Minä pääsin sinun profiiliisi, pahis hebu.